Morning, Senior 077 is in conference call 0040. Senior 077, ready contact. Neljä minuuttia on jo istunut tässä, enkä ole vielä koskenut yhteenkään nappulaan. Vieläkään. Uskomaton tahdonlujuus. Hei! Tervehdys Tokion keisarillisen puiston keskeltä Tokiosta ja tervetuloa Japanin metkujen pariin. Ensimmäisen osan kunniaksi esittelemme ykköstä kuvaavan kanji-merkin. Aivan kuten suomen kielessäkin, niin myös japanin kielessä ykkönen merkitään pelkällä suoralla kepillä, mutta näin. Vaakatasossa on japanilaisten ykkönen kuin suomalaisvävy pankollansa. Sitten hieno homma löysin. Tiedätte, kun on kartoissa aina se ympyrä tai X, että olet tässä. Niin nyt olen löytänyt sen paikan livenä. Se on Minoo-nimisessä kaupungissa täällä se X. Tässä. Miten se on tuo Japani syntynyt? Onko se vanhakin keksintö? Japani siis valtiona ja sitten ihan noin, sanoisiko geologisesti, onko ne saaret kauankin siellä meressä muhineet jo? Saaret on syntynyt vasta noin 10 000 vuotta sitten. Ja se liittyy jääkauden jälkeiseen valtamerten pinnan muutokseen. Eli jääkauden huippukausina, niin kuin 16 000 vuotta sitten, pinta oli 128 metriä alempana kuin nyt, mikä käytännössä tarkoitti sitä, että Japani oli samaa maata Korean niemimaan kanssa. Ja Japanin meri, joka nyt erottaa Japania Venäjästä, oli järvi. Ja tässä suhteessa tilanne tulee aika lähelle meidän Itämerta, joka jääkauden jälkeen välillä oli järvi, välillä meri ja sitten taas järvi ja sitten taas meri. Japaniksi ykkönen lausutaan ichi. Ja luulisi, että kun nyt olette sen oppineet, niin osaisitte laskea japaniksi jo yhteen. Mutta voi. Japanin kielessäpä muuttuukin se lukusana tai laskusana sen mukaan, mitä räipettä kulloinkin lasketaan. Ajatellaan selkeyden vuoksi, että laskettaisiin jotain litteää, kuten paperiarkkeja. Jos paperi on arkki, jossa ei ole informaatiota, lasketaan yksi paperiarkki sanomalla ichimi. Mutta jos paperiarkilla on informaatiota, ei sanotakaan ichimi, vaan sanotaan itsu. Sillä tavalla lasketaan esimerkiksi kirjeitä ja se tsu siinä viittaa tiedon kulkuun, vissiin sitä paperista ihmisen hypotalamukseen. Jos tämä paperi on kuitenkin sanomalehti muodossa, niin se lasketaan ichibu. Bu tarkoittaa osiota. Jos monesta paperista on tehty informaatiota sisältävä kooste, eli kirja, niin ykkönen sanotaan silloin isatsu. Luokse pääsemätöntä Japanin vuoristoluontoa. Tänne ei kykene pystymään muuta kuin vuoriston jetimiehet, suomalaiset, niin sankarit. Niin ja sitten ehkä automaattien täyttäjät. Mitäs minä ottaisin automaatista? Näitä nimittäin on joka paikassa. Otetaan appelsiini, Kiinan omenata. Sitä otan. Ihana etelän hetelmä. Näin lumisateessa. Mistäs Japani on valtiona syntynyt? Jos vähän katsotaan taaksepäin, niin Japani saattaa olla asutettu jo 100 000 vuoden ajan. Eli melkein yhtä pitkään kuin Pohjanmaalla susiluola. Samoihin aikoihin mennään muuten. Ja sitten siinä olisi tuommoinen 60 000 vuoden asutuskatkos ja sitten 40 000 vuotta sitten alkaisi yhtäjaksoinen asutus Japanissa. Siis viimeisen jääkauden kylmimmän jakson aikoihin siellä oltaisiin asuttu. Silloin kun tämä manner-yhteys Aasiaan on ollut kaikista suurin, niin silloin sinne oltaisiin taas uudestaan menty asumaan.
Konnichiwa. Tämä erikoinen viritys, mikä tässä on, selittyy sillä, että niin Japanissa on entisinä aikoina ja vieläkin usein taloissa kylmä. Ja sen takia varsinkin entisaikaan ihmiset käyttivät ulkona ja sisällä koko lailla samoja vaatteita. Tämä ei ole luotiliivi, vaan topattu liivi. Näitä kuulemma vanhempi väki saattaa vieläkin käyttää. Ja sitten tämä erinomainen kotsa on oljesta tai kaislasta tehty lumipäähine. Idea on tietysti se, että kun pahtaa tuolla hatelikossa ja sataa räntää ja ties mitä nyt talvella sataa, niin ei sitten kastu se tämän kotsan suojassa piileksivä ihminen, vaan myötäsukaan sitten luistaa lumet pois. Jos taas laskettaisiin pitkulaisia esineitä, kuten kyniä, olutpulloja, solmioita tai elokuvia, niin silloin ykkönen sanotaankin yhtä äkkiä ippon. Sen sijaan pieniä eläimiä, kuten koiria, kissoja tai kaloja laskettaessa sanotaan ippiki. Paitsi jos kala on kaupankäynnin kohteena, niin silloin se tietenkin muuttuu. Ja silloin ykkönen sanotaankin luonnollisesti ichibi. Ja niin poispäin.